Mikke 35 SKA tänään parempi. Hyvä pelijoukkue vai mitä olit itse mieltä? No joo, ihan hyvin pelattiin, että alkuun ne tuli taas kovaa ja onhan siellä paljon taitoa, että siinä mielessä siinä oli aika rikkonaista puoli ja toisin ylivoimatilanteita, mutta niinku jälkikäteen niin ihan hyvä peli pelattiin ja siinä mielessä niinku usko jää, että kyllä me kun kausi alkaa, niin pystytään toi joukkue voittamaan. Niin varsinkin ylivoima tuntuu toimimaan, se pyörii joka kerta hyvin. Mikä siinä on tavallaan se kuningasidea, pystytkö vähän avaamaan sitä? No siis pakeille, tai siinä oikeastaan nyt tänään tietysti Filipille koitettiin saada vetopaikkoja ja siinä on meillä pari ajaa maali edes kerroksissa ja koitetaan niitä ohjata tai potkia tai söhiä sisään, että silleen ne tänään vähän niin kuin meni, että se niin kuin siitä maali edestä me saatiin ne meidän kenttä kaikki kolme tehtyä, että sinne vaan koitetaan saada kiekkoja ja sitten niitä söhiä sisään. Se oli aikamoinen työvoitto, se kolmas maali. Miten se loppujen lopuksi meni maaliviva yli? Joo, se pyöri ja pomppi ja siinä oli aika monta niin kuin hyvää tilannetta, sitä ennen päästi ohjailemaan ja ei se vaan Koskinen veti lumienkeliä siinä ja jostain sit kainalosta sen sai sit söhättyä puolivahingossa sisään, että mutta niitä ne tuppaa vähän olemaan. Sen verran pitää kysyä tästä pelistä vielä, että 11 000, melkein 12 000 ihmistä katsomossa, hirveä tunnelma, oli varmaan vähän helpompi syttyä tähän peliin kuin noihin kahteen aikaisempaan. No joo, kyllä nyt tietysti ikävä kyllä täytyy myöntää, että nämä nyt on reenimatseja, mutta se tietysti, että kausi on tuossa kulman takana ja joka pelissä koitetaan näyttää kuinka hyvin ollaan ja opetellaan asioita, tuossa on kuitenkin uusia niin kuin kavereita toisille, ettei missään nimessä niin kuin mihinkään peliin niin kuin lähteä lepsuilemaan, mutta totta kai SKA meidän kuitenkin semmoinen vastustaja, mitä tietysti, no ja vielä se kaiken lisäksi, että ne voitti viime vuonna, niin kyllä se tietysti sytyttää täällä, koittaa voittaa. Jos vetää tämän alkukauden, nyt harjoituskauden vähän pakettiin, niin millainen fiilis sulla on nyt, kun ensi viikolla on kasari? No siis luottavainen mieli, että totta kai tuossa on niin kuin asioita, minkä eteen meidän pitää tehdä töitä ja niin se kuuluu ollakin, että mutta se, että kuitenkin niin kuin tuossa on niin kuin hyviä asioita meidän pelissä ja uskon, että saadaan hyvin jätkät sytytettyä tuohon alkuun, niin koitetaan saada hyvä alkukaudella. Yes, kiitos. Kiitos.